Hello! Sensei Switzeru! Switzeru. Okei. Okay. Sit sä heittää letin tosta. Se on aina valkoinen se letti. Eiks näin ollut? Mä en tiedä missä puhut. Sensei letti, eikö se ole aina valkoinen? No kun on vanho ennen se harmaantuu. Mun pitäis on nuori sensei, onko se kusetusta sit? On. God damn. Ei oo sä et voi olla nuoria sensei, koska sä et oo tarpeeksi kokenut. Ellei sä oo Japanissa opettajana. Ne on senseitä siellä. True. Opettaja on sensei. Mihin päin mä olin matkalla? Ei mun pitänyt sulle puhua. Oh god damn it. Typerä hattu. Shut up. Mun piti kattoo karttaa. Onks se täältä? Vai onks se täältä? Se on täältä. Eli juks julos. Juks julos ja se on siellä. Mut tota noin. Saatiks mennä neljä kaikki auki jo? Mitkä neljä kaikki? Siellä on neljä puuta. Siellä jossain mestolla. Shit. Oh wait, mä voin uida. Ei me olla saatu kaikkia puita auki vielä. Okei, okay, eli me puuttuu se yksi jingle, vai mikä vittu se on? Joo, yksi äijä ainakin. Oliko se jingle? Mikä jingle? Mikä se äijän nimi oli? Tingle. Tingle. Jingle. Joo, yksi jingle puuttuu. Yksi jingle puuttuu. Mitä se on? Huutomerkki. Se vaan ilmestyi. Mä olisin ehkä halunnut hieman toivonut, että siihen olisi tullut niitä carpentereja, jotka olisi ollut sellainen, hei, tää ei ole valmis. Ja korjataan se. Huha. Joo. Kato vittu, mä tapa yhdestä. Niillä ei ole mitään jakoa. Ei, tää on easy mode nyt. Joo, mä murhaan täällä ihmisiin. Easy mode. Onks mä menossa väärään suuntaan? Tuli tosta mieleen toi. Kato, siinä on se viimeinen. Mitäs mä pääsen juttelemaan ton miehen kanssa? Se on tosi easy mode, niin kuin mulla se Ressa 7, niin Infinite Ammo. Hitto, se meni helpoksi peli. I see. Ihan liian. Too easy. Joo, ihan varmaan, jos sä käytät Infinite Ammoa. Joo, Magnumilla vaan. Kaikki laakista painaa. Joo, siis Metal Gear Solid 1 oli ihan helvetin helppo peli siinä vaiheessa, kun sä otit ton Stealth Panda, ei kun Stealthi käyttää. Joo. Eh, kukaan nähnyt sua. Ei, siis ei, mä... Speedrun stretch. Mä itse asiassa tossa oli toi... Noni. Se oli AGDQ. Oli tossa hetki sitten, niin katoin ton MGS2 speedrunin. Hyvä no luoja. Meniks nopeet? Mä en nähnyt. Joo. Kyllä se aika nopeesti. Kyllä se niinku taisi melkein pari tuntia mennä, mut siis... Oh. Mut siis... Vittu. Oh shit, sä käytit sen viimeisen. Joo. Ei oo ihan turhaa paskaa. You wanna quit? Is it because of me? Kyllä. Yes. Mä en halua olla sun ystävä. Mä en tiedä mikä sun ongelma on. Mä menen, että mikä sen seksuaalinen suuntautuminen on. Sille ei oo mitään väliä. Se voi olla ihan mitä se haluaa, mut siis se... Niin ihan se voikin, mut kun ei tosta selvää, se näyttää silti vähän oudolta. Ei sit tota selvää, että onko se niinku... Drag queen vai mies vai nainen. Hyvä pointti. Erittäin hyvä pointti. What? Mihin toi tuli? Se tuli tänne vasemmalle. Drill be highlights. Ah, kato. Hey, that fits. That's what she said. Lähti tälle linjalle. Voi paska. Voi paska. Ei kamala. Ups, mitäs vittua sä teit just? Nostaaks sä maata? Joo, mä se tuli hämähäkki. Mä kaivelen täällä. Löydäks mä täältä jotain? Oi vittu. Nyt tää meni tähän. 5 tuntia myöhemmin. Secrets. Kimmy's secrets. I don't wanna live in this world anymore. Ei mut tänne päin pitänyt mennä. Hei, siellä oli muuten ne lumpelehdet tullut tonne suolle. Ei taas suo. Tää on... Ei vittu, tää on tää Krenel Space. Joku taisi itseasiassa sanoa jotain tästä. Että täällä oli joku jäbä, joka upgradea pommipussi. Bommipussi? Mä en vaan oo ihan täysin varma. Siis mä veikkaan, että me ei koskaan tulla käyttää, tai se ei tuu hyödyttää, koska mä en käytä niin paljon pommeja, ellei mä heitä niitä turhaan maahan. Eiks tää ollutkaan 100%? Ei helvetis. Siis vittu, tähän olisi tervetuloa Miniscap 132. Tässä jaksossa me syötetään näitä vitun shellejä tonne.
Joo, etsitään edelleen niitä viimeisiä. Ei me edes etitä mitään, vaan siis me vaan syötetään niitä shellejä sinne, että me saadaan se... Niin, kun se on yksi kerrallaan vai? En ole ihan varma, että onko se yksi kerrallaan, mutta siis niitä on joku 100, vai onko niitä 200, niitä heitä on figureja siinä. Niin siinä menee hetki ja sä joudut jokaisen niinku yksi kerrallaan niistä figureista. Et sä et voi olla, että hei, mulla on tässä 2000 tätä au. Niin, yeah, open all the figures. Joo. Et saanko mä niinku kaikki? Mä haluan käyttää näin kerta, paljon. Joka kerta, kun kerran se 10, eli kävelee aina sinne. Kuulostaa kivalta. Onks tuo sydä? On. Ainakin palane, jos ei muuta. It shall be mine! Siis toi näyttää tosi häiritsevältä toi mato. No, se on saanut alennuksen, se oli Link to the Pastis pomo ja nyt se on tommonen kutistu. You've been demoted, bitch. Oi jumalauta. Mä vaan mietin, että kuinka moni häirikko... Onkohan ketään jo alkanut häirittää, että mulla röyhtätyttää nyt nykyään enemmän. Sellainen, ei vittu, taas toi sikailee täällä. Perusmeininki. Mitäköhän täällä on? Täällä ei oo mitään. Oot sä tosissas? Totally empty. Mikä toi vagina tossa seinässä? Oh! Se on tämä jäbä. Okei, se oli täällä. Mä en se mikä helvetti toi. No se vähentää, että mun ei tarvi katoa... Sieltä tuli toi. Missäs vitussa tää nyt sit oli? Se on siinä kylän oikealla puolella. It's no good. It's no good, I need help. Piu, piu, piu. Mä tajun sille kaverin. It's a magic friend. Ei kun se vaan kävelee sieltä josta. Hello, Goro. Goro. I'm coming to help you. Onks Goro? Mitä vittua? Goro. Nyt siellä on 4 kättä niinku Goro. Kato, tahti vaihtuu. Nyt siellä on 4 kättä niinku Gorolla. Joo. Goro smash. Ai se tuli tonne. Tän toi siinä Lone Ranchin alapuolella. Niin. Terve havainto. Joo, siis toi on yksi pelin pisimmistä questeistä saada yksi pullo. Tä? Onko se nyt niinku done? Ei. Oh. Noit pitää tehdä 4. Mikäs vittu äijä sä oot? Tää oli bommimies. Bombs are the answer. Okei, okay. You pattern. Want the Fuse Kingstones. Toki. Onks mulla enää? Mulla ei enää vihreät. Oh, you want to quit? Whatever. Just the fuck off. Kiitti, mitä jos sä jättäisit sun sassis vittu kotiin, satanan mulkku? Don't need your advice anyways. Fuck you. Au. Ai niin, mun miakka tekee enemmän lämää nyt, kun mulla on ne 3 niitä. Mitä? Teeks mitä jo? Mitä 3? Siis 3 noita... elementaaleja. Ai se vaikuttaa sun damageenkin? No, mä olettaisin, että se vaikuttaa. Fuck. Kaitsi nyt jollain lailla. No, täällä ei ole enää mitään. Mä en tiedä missä helvetissä se on, joten mä en jaksa enempää. Mites vittu meni pommeli ihan muuten? Niinpä. Sanois muuta. Niin on, meidän piti päästä tonne ylös. Shit. Kling. Tää on taas ollut tällainen jakso, että... Pöpöllä. Tehdään tällä... Yritetään tehdä jotain. Mennään tekemään tää ja sit... perhone. Joo, toi on niinku meikäläinen ja joka ikinen tommonen open world game. Skyrimin mä silloin, kun se julkaistiin. Mun on pitänyt aloittaa Skyrimin pitkään. Siis silloin, kun se julkaistiin, niin mä hommasin se. Silloin 360-selle. Long time ago. Ja siinä on se ensimmäisiä niinku main questeja, iso tuulimyly, mistä tulee niinku tyyliin eka lohikärmefaitti. Niin? Niin siitä eteenpäin sit on main questia pelannut, kun se oh, look at that, there's a boat, what's in there? Sitten meet sinne silleen, no niin, kiva, joo, aja, sit sä oot siellä. No niin, nyt voisi jatkaa tuota main questia, sit kävelet 500 metriä eteenpäin. Hei, mikä tuolla? Se niinku ikinä tuu loppumaan. Tarina, joka ei koskaan pääty. Jep. Päättymätön, never ending story. Never ending story. Se oli muuten hyvä leffa. Skidinä katoi ihan sikana. Siis, sä sanoit, että se on hyvä leffa. Vittu, mulla on traumoi siitä leffasta. Kui? Onko se vittu... Mikä sillä oli niin traumaattista, se lohikärme vai? No joo, ja varsinkin se, kun se hevonen kuoli. Onko se Aslan? Oliko se... Vai oliko se jätkän nimi? Aslan on se jätkän nimi, mikä se hepan nimi?
No ihan anyway. Kuitenkin. Vittu, oliko se... Ei, kun vittu agro oli tossa... Mikä tää nyt on? Aivot. Mikä tää nyt peli on? Ei peli. Ei kun joo, peli. Shadow of the Colossus. Colossus. Siinä se on... oli muuten aivan loistava peli. En oo vittu pelannut. Mun pitäis varmaan harkita toi, että mä hommaan sen remasteroidun, missä on ikoja toi Shadow of the Colossus. Nice. Siis se, siis mä rakastin sitä Shadow of the Colossusta. Siis se oli niin hyvä. Sitä jakso tahkoa. Mä pelasin sen monta kertaa läpi, siis niitä hienoja bonuksia kaikkein kun pelasin. Mä en muista mikä se... Se oli joku hieno bonus oli, kun se pelasi läpi. Oh, oi vittu! Se tuleekin päälle. Sehän käy satana päälle. Mitä vittua? Hullu mies. Mä haluan eka pommittaa tän. Älä nyt seuraamaan. Artax. Se oli se hevosen nimi. Kun se uppos sinne satana suohon. Jep, kyllä. Hyi vittu se oli paskaa. Ihan kauheeta paskaa. Mä sain traumoisi tikusiksi ajoiksi. Mä vaan putin käsi yhteen, kun mä allerginen hevosille. You son of a bitch. Ensi kerralla pelimurusessa. Otetaan selvää, mitä täällä bitchillä on asiaa.